Hirve, hampaton läski on tässä nyt aamuherkuttelulla. Ja tarkoitus olisi maistaa Rithevy Sandy karkkia tai mitä tämä nyt onkaan. Appelsiininmakuinen hedelmätohve. Otetaanpa sieltä auki. Jaha, nämä on tämmösiä levyjä. Kieltä. Nyt mä kyllä ihmeeltä tuoksu, mutta en makuhan ratkaise. Kyllä tämä appelsiinilta maistuu. Mä saan kyllä enemmän maistua. Ja sit kun se tämä tohvee. Mä taas myklytellä. No, maku jää vähän uupumaan. Ehkä täällä voisi kuitenkin 2/5 antaa. Nyt kun tässä on tämä maku kokonaan lähtenyt, niin vähän niin kuin kortonkia. Pyörittelit suusta. Ei sillä toisin koskaan semmoista tehnyt, mutta vaatinkohan käytettyä. Pitkä kesto siellä mä kyllä ajattelin. Noin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni sola. Hyvää lauantai huomenta vaan kaikille. Se on morjesta.